No se on Teuvo taas tässä ja terve ja tuota, semmoista taas on tapahtunut, että minun pitää lähteä käymään tänään tuolla pankissa. Ne soitti, että nyt on tultava ASAP sinne, että nyt on, nyt on Ranskasta otettu yhteyttä. En tiedä mitä sieltä nyt sitten tulee, että onko Teuvo aivan kusessa vai onko Teuvo vakusessa. Että varmaan siellä poliisitkin oottelee siellä, mutta en tiedä. Se oli kyllä vähän iloisella mielellä se nainen soitteli sieltä, mutta en sitten tiedä, että mitä. Mutta pitää tuossa ennen 5 pitäisi siellä käydä. Kello on nyt 4. Tässä on aamupäivää painettu hommaa. On tehty keikkaa pitkin eilistä ilta. Ei saada muuten nyt näitä. No ei tietenkään saa. Meillä on tuo etupaino tuossa, niin eihän se nyt sinne mene. Hemmetin pöllö. Jätetääns paino tähän. Noin. Minä olin lähdössä kyntämään peltoa, mutta minä tajusin, että siellähän on ne paalit, mitkä me paalattiinkin sitten. Eikö tää halua ottaa näitä? Ottaahan se ne. Miksei se nyt ottais niitä? Niin siellä on paalit vielä pellolla, että ne pitää käydä hakees pois. Ja otetaan toi paalikärry tosta perään ja käydään hakemassa ne olkipaalit pois. Noin. Lähetään nostelemaan. Niitä minä muista monta niitä siellä oli. Ei siellä varmaan 10 ollut, mutta jokunen paali oli. Meillä olisi tässä hommaa aika paljonkin. Nyt minä meinasin, että mä olisin aamupäivästä kuvaillut ja jotain, mutta en minä ehtinyt kuvailemaan. Ja sitten kun ajattelin sitä kuvaa, niin sitten oli kamerasta oli akut loppu ja niitä piti käydä lattailemassa ja kaiken näköistä. Oho. En muuten kattonut tuonne suuntaan yhtä. Mutta joo, aura tuotiin tänne. Ja olin käymässä kyntämään, mutta sitten tajusin, että täällähän on nämä paalit vielä pellolla, että näähän meikäläisen pitää käydä napsimassa ensin pois ja laitetaan tuosta noin ja ovi on näköjään auki. Siitä ensimmäinen paali kyytiin ja otetaan tuolta toi toinen. Noin. Ja ensin, vähän jänskättää kyllä lähteä sinne kaupunkiin käymään taas. Ja meillä on noi säilörehukin on valmista. Et nyt pitäisi vaan saada jostain niitä elukoita meille. Rahaahan meillä on aika hyvin, niin kuin huomaatte, niin noista tai toista naapurin auttamisista, niin me saatiin niistä aika hyvä summa rahaa eilenkin. 20 tonnia nasahti ja jokunen keikkaa tuli tehtyä. Ne on hyvä tulonlähde. Pitäis melkein katsoa, että onko täällä nytkin väärä valikko. Onko täällä nytkin mitään keikkoja. Kyntöä ois, lannotusta ois. Maan muokkaustakin ois tuolla.
Toihan olisi kova homma vetästä tuo 13 000. Siitä sais 25 000, kun nuo linttais noin 24, 25 ja 28. 28. Niin se on tuolla. Ne on kaikki lähellä toisiaan, vierekkäin. Sehän olisikin aika kova. No pitää katsoa sitä. Tässä nyt ei ole hirveästi. Paljon siinä oli aikaa? 7 tuntia 45 minuuttia oli aikaa. Niin se on tänään puoleen yöhön asti saa painella. 25 tonnia kuulostais kyllä aika napakalta summalta. Noin. Miksi mä muuten otin vaan yhden siihen? Enpä tiiä. Oi. Ai niin toi on pienempi paali toi yksi. Totta. Niistä kun me tehtiin sitä heinää, niin niistä tuli yksi paali sitten tuli vähän pienempänä, mutta se nyt ei varmaan haittaa tässä konkurssissa. Tuolla ei ole enää paaleja ja täällä on noin 3. Niin ei täällä ollut kuin 7 paalia. Oi. Mutta on meillä kuitenkin olkea meillä on. Et siitä se nyt ei jää sitten kiinni missään nimessä. Et meillä on yli 30 paalia on Et niinku sellainen 300 000 litraa löytyy olkea. Niin se pitäisi kyllä riittää vähäksi aikaa. Noin. Eipäs nyt työnnetä niitä kuitenkaan alas kärrystä. Noin. Ne on hänessä. Tai siis kyvissä. Peräkärryt perää, liinat kiinni ja ei kun menoks. Nyt jos katsotaan, ettei tuu autojakaan, niin päästä sitten menemään vähän turvallisemmin tien yli. Pitäisi jotain tähän laittaa näihin peltoihinkin kasvamaan. Mut minulla ei oo oikein nyt tällaista niinku
suunnitelmaa, että mitä tässä lähdetään. Ainakin eläimiä tulee, että olkeahan me tarvitaan varmaan joskus ehkä lisää. Ei nyt ihan heti, mutta täskö me ei peruuttaa tää kärri vaan tonne katokseen. Varotaan ettei seivästetä no niin, seivästettiin jo kasvihuonetta. Tää on kyllä huono kääntymään tää kärry. Tai sitten vaan meikäläinen ei osaa ajaa, se on toinen mahdollisuus. Mie en kyllä siihen mie en nyt oikein jaksa uskoa, että se olisi niinku miehessä vika. Kyllä se laitteessa ensisijaisesti on aina vika. No, tiputetaan peräkärry tuohon ja noi tuohon ja otetaan toi paino tohon eteen ja lähdetään sitten kyntämään sitä ja minä varmaan laitan soittelen joku jätkäruipin tuonne sitten hommia. Minä lähden itse käymään siellä pankissa ja katsotaan mitä ne sit siellä sanoo, mut joo, palaillaan myö ihan kohta. No niin, nyt ollaan siellä on jätkä töissä ja kyntämässä peltoa ja myö mennään kohti pankkia. Ja punaiset syttyi nyt vasta, vaikka äsken oli vihreät palo ja toi jätkä käveli. Et ei tää nyt ihan kauhean hyvin mene. Mut joo, mennään käymään siellä pankissa ja katsotaan mitä ne sit sanoo. Vähän kyllä jänskättää, mutta en tiedä. Toivottavasti tässä nyt ei käy sitten kauhean huonosti. Pistetään pirssit parkkiin. Permit holders only. No kyllähän Teuvolla lupa on parkkerta. Zone D. 6.30. No sehän on melkein 6.30. No ei kyllä ihan oo, mutta joo. Mie Tartan Tales, Books, Cards, Maps. Sieltä vois saada kaiken näköistä kivaa niinku krääsää Teuvolla. Mut joo, mennään pankkiin ja käydään nyt on tuomion päivä, että en tiedä joutuuko Teuvo, näettekö Teuvo viimeisen kerran vai mitä tapahtuu, mutta Teuvo on nyt mies ja Teuvo marssii tuonne ja kuulee kunniansa sitten, mitä se sitten onkin. Toivottavasti se nyt ei ole mitään kuoleman vakavaa. Bank of King Lake. Se on. Mut joo, nähdään ihan kohta. No nyt on pankissa käyty ja ei joutunut Teuvo vankila. Nyt on hyviä uutisia. Muistatte kun minä kerron, kun minä möin Tierille sen minun maatilan silloin 500 000 000? Niin nyt ne rahat on löytynyt. Ja ne on tullut nyt sitten tänne King Lakeen pankkiin ja Teuvo sai ne rahat otettua ja Teuvo ajatteli, että Teuvo on kauhean rikas mies nyt, mutta sitten siinä kävi semmonen homma, että Teuvo tai siis se pankkivirkailija, kun Teuvo alkoi siinä hihkumaan, että minkälaisen rattorin Teuvo ostaisi nyt. Rupesin katalogeja katsomaan puhelimesta ja siinä vaiheessa sanoi tuo pankkineiti, että
anteeksi, mutta teillä on juuri tämä 500 000 lainaa meidän pankkiin. No, siinä sitten hyvin äkkiä Teuvo laittoi puhelimen pois ja sanoi, että voi perkuulee. Ja pitihän se laina maksaa pois. Mut nyt meillä ei ole lainaa. Ja sit se sanoi vielä sellaistakin, että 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 en tiedä kuka tämän 500 000 lainan sulle on niinku myöntänyt, mutta ei meidän pankki näillä vakuuksilla, mitä Teuvolla on, niin sellaisia summia voi myöntää. Mutta kuulemma 250 000 ne pystyy lainaamaan, mutta mie en ole vielä sitä lainannut, koska ei minulla nyt ole mihinkään tarvetta siihen sellaiseen. Ainakaan vielä. Voihan tässä, että jotain bisnettiä tulee, mutta joo, semmoista siellä oli. Ja sitten ja kyselin sitten samalla, että nyt kun rahulia on, ainakin vielä, niin onko täällä missään sellaista mistä voisi ostaa eläimiä meidän maatilalle. Sanoin, että onhan tuo eläinkauppa löytyy ja sitten muutama tilallinen on, mikä saattaisi myydä. Ja ne antoi minulle yhden osoitteen, mistä sitten voisi saada niitä elukoita haettua. Ja mietin vähän sellaista, että oisko meidän pitänyt tänään hakea sitten kopiopapereita. Longdale Gifts and Collectibles. Siitä voisi ostaa tuliaisia jos olisi jollei kelle viiä mitään. Mutta joo, ollaan muuten väärällä puolella tietä taas. Käydään vähän kiertelemässä ja meinasin, että me voitais ostaa meille semmonen eläinkärry. Sais sitten sellaisella sitten helposti vietyä niinku eläimiä, jos niitä nyt joskus sitten ostellaan. Mutta mennään tonne kaupalle nyt ja katsotaan, jos me saadaan jonkunlainen eläinkärry sieltä ostettua meille. Sitten me tarvittais muuten kylvökoneekin, koska kylvöt pitää saada käyntiin. Että tässä on nyt Teuvolla on rahaa, mutta kohta Teuvolla ei enää ole rahaa. Pistetään tää pirssi tänne parkkiin to minin viereen. Noin. Siinä se on. Meidän luottomankeli. On kyllä semmonen laite, että en luovu varmaan ikinä. Mutta joo. Käydään kahtomassa, että mitä kaikkea siellä olisi tarjolla sitten meille noin niinku eläinvalikoissa, eläinkuljetus. Ja täällähän on vaikka minkä, täällä on tämmöstä vähän vanhempaa laitetta, ei kyllä näytä kauhean houkuttelevalta. Sitten toi on tietysti 10 kappaletta. Toisaalta jos se vuokraisi, niin se olisi vähän ehkä järkevämpää. 5. Toi olisi kyllä halpa. Se on tuollainen sopivaa pieni toi on puolet isompi, mutta se on melkein 3 kertaa kalliimpi. Me tarvitaan sitä kyllä, koska me kuljetellaan sitten niitä eläimiä taas ees sun taas, niin Teuvo ostaa tämmösen. Tää on kivan värinen ja kokoinenkin. Ostetaan tää. Joo. Sinne meni se raha. Sitten täällä on perunan kylvökone. En tiedä, onko hukkaa heitettyä juttua. Mutta sitten sitä kylvökonetta pitää miettiä.
Missäs meillä on kylvökoneet? Täällä on kylvökoneet. On niin maan penteleen kalliita koneita. $8200. No se ei oo kallis. No 4,5 metriseksi. 4,5 metriähän on aika hyvä. $1250 toho. Rikka ääs. Ei me sitä me ei tarvita. Onkohan tässä joku vika, kun se on tuolla. Meneekö nämä muutkin tohon maahan? Se ei ole ikinä kyllä hyvä homma, jos se menee tuohon maahan. Mites sitten tää? Tää olisi 4 metriä. Toi kyllä houkuttaa, mutta toi on. Minä veikkaan, että tossa on joku vika tuossa modissa. Koska se tippuu tonne. Mutta se olisi kyllä halpa. No kokeillaan sitä. Jos se vaikka toimii, niin. Otetaan noin rikkaakin. Ne maksaa 100 sen siihen. Sitten toi 1200 ja sitten 4,5 metriä. Vihreä. Vihreä. Ja vanteen väri valkoinen. Tai tommonen harmaahan tuo. 14 500. 14 500. Tää on 14 000. Mutta tähän pitää ostaa se. Tää. 18 000 lisää. Otetaan tää. Ja noin. Joo. Sitten tuolta tuo 4,5 metriä. Vihreä. Vihreä. Ja toi tolla värillä. Siinä se olisi meidän kylvökone. Ostetaan se. Noin. Nyt meillä pitäisi olla jossain pitäisi olla kylvökone ja sitten pitäisi olla toi meidän eläinkärry. Minä kyllä veikkaan, että tällä ei sitä eläinkärryä saada liikenteeseen, mutta onneksi tässä on se hyvä puoli, että tuolla takana pitäisi olla meidän fast track pitäisi olla täällä takapihalla. Siellähän se on valmiina. Olisi kyllä kova, jos toi saisi tähän peräkärryyn. Se ei varmaan siihen mene. Ei se mene siihen. No. Ei sitten mene. Noin. Otetaan sitten tää meidän fast track ja lähdetään lähdetään etsimään se maatila, mistä niinku vähän lupailtiin meidän pitää muuten käydä tankkaamassa tää vehe vielä. Pitää etsiä tuo huoltoasemakin vielä tässä välissä, mutta vielä palaa kohta. Nähdään sitten siinä tankilla, niin käydään tankkaamassa traktorit ja pelit ja vehkeet, niin nähdään sitten.
No niin, nyt ollaan huoltoasemalla ja saadaan polttoainetta meidän rutkuttimeen. Ja tässä ei ole hirveän pitkä matka sinne tilalle, mitä minä katsoin puhelimesta. 274 puntaa maksu polttoaineet ja nyt on taas Fast Trackissa on menovettä. On kyllä komian näköistä tienolta. Tuolla on komian näköinen laidun tuolla mäjen päällä sitten. Minne kato lampaita ja sitten semmoinen kunnon Alppien maisemissa paineellista tekisi niittohommaa. Sanoin, että biokaasulaitoksen jälkeen käännytään vasemmalle, ei kun siis oikealle. Vasemmalle ei pysty kääntymäänkään tänne. Kuulemma sitten heti siinä näkyykin. Tuolla varmaan toitila se varmaan on kyllä. Mennään käymään siellä ja jos löydetään jonkun näköistä ukkelia, keltä kysyä, että onko mahdollista en tiedä uskaltaako ihan pihaan astikka ajaakaan tätä laitetta. Sammutetaan tähän rakkinen ja lähdetään katsomaan. Täällä on ainakin niinku tuolla on joku maatila tuolla. Onkohan tää samaa tilaa, mutta tiedä, täällä on ainakin jotain eläimiä täällä on. Joo. Tää varmaan käydä puhelemassa tilanomistajan kanssa, että mikä on meininki. Koputetaan varovasti, ei tiedä, vaikka siellä on varmaan pahimmassa tapauksessa täällä on se sama tyyppi, mikä on siellä, muistatteko siellä satamassa se, milloin oli vähän jäätävä katse, niin en tiedä, uskaltaako koputtaa. Kyllä se on pakko nyt koputtaa, että saadaan hommat. Ja meille sanottiin, että tää myy kyllä elukoita. No niin, nyt on kysytty ja oli oikein mukava maanviljelijämies. Pisti takkaa tulet ja sanoi, että tulee ehkä kohta niinku sitten auttamaan eläinten. Että mitä eläimiä haluaa ja mikä sitten, että minkä hintaisia eläimiä on ja katellaan vähän se ja sen verran sanoi, että saa katella vähän läpi, että tää puoli on, tässä on niinku lampaat ja vuohet ja sitten tuolla toisella puolella, tien toisella puolella on sitten muuta karjaa, ylämaan karjaa ja sitten on vähän lypsykarjaa ja sen sellaista. Komian näköisiä vuohia täällä kyllä on, iloisia veitikoita. Vois Teuvo ottaa muutaman vuohenkin. Noin varmaan pärjäis noin vuohet aika hyvin siinä ulkoaitauksessakin, minä luulen. Ja täällä on sitten täällä on iso John Deere traktorikin löytyy. On isot. Täällä on kyllä. Ja on muuten. Tuo kun laittaa Teuon puimurin keulaan, niin se muuten alkaa keulimaan. On kyllä iso. Tuo miehen nimi oli Peter McGrath. Mutta se sanoi, että se ei halua päätyä milleen videoille, että ei missään. No, että sitten jos siellä on viljat näköjään varastossa. Sitten jos tulee, on muuten vähän isompi puimuri, mitä meikäläisellä on. Herranen aika sentään. Ja täällä on ilmeisesti sitten lampaita. Kyllä.
Lampaita Teuvo mietti, että Teuvo ottaisi tuota lampaita. Sitten täällä on näköjään jäänyt portitkin auki. Lampaita ja sitten noita vuohia. Ja sitten ylämaankarjaa siihen. Ne pärjää talven yli siinä peltoaitauksessa ja sitten vähän lypsykarjaa sitten ostetaan ja katsotaan kuinka paljon Teuvolla menee rahaa. Mutta joo, se mukkeli sanoi, että tulee ihan just ja päässään hommiin sitten. Mut joo, vielä asemoita traktorin varmaan otetaan noita vuohia tuolta ensin ja käydään viemässä ne tonne kotitilalle ja sitten tullaan hakemaan lampaat. Ja viimeisenä sitten otetaan tuo lehmät ja ylämaakarja tuolta. Mut joo, nähdään ihan hetken kuluttua. No niin, nyt on vuohia kyyvissä. Ostettiin 7 aikuista vuotta ja sitten 3 niitä keskikokoisia vuohia. Viedään nää ensin, sit haetaan toinen kuorma, mihin tulee sitten 7 niitä ihan pieniä vuohia ja 3 keskikokosta, niin sit meillä on aika hyvin vuohia ja lampaita minä meinasin, että otetaan ihan saman verran niitä, että semmonen 10 aikuista ja sitten niitä pienempiä sitten sen mukaan. Päästäänkö myös täältä kautta niin kuin pääseehän täältä. Ja joo, jos yritetään silleen saada että mitä siitä nyt sitten tulee? 7, 15, parikymmentä eläintä aina, niin aluksi ainakin nyt katsotaan miten se lähtee sitten liikenteeseen, että ei viiti liian paljon näistä sitten kun voi olla, että tässä tulee jonninnäköisiä hankintoja vielä eteenpäin. Ja katsotaan miten saadaan näillä eläimillä tää homma. Sitten jos tuntuu, että homma alkaa niinku menemään vähän paremmin, niin että tarvitaan lisää eläimiä, niin sitten voidaan panostaa enemmän niihin eläimiin. Mutta mennään nyt ainakin aluksi sitten näillä tälleen, että ei ainakaan sitten jää lähinnä, että ruoka riittää ja saadaan niinku hoidettua sitten eläimet kunnolla. Ja siellä on näköjään on kohta kynnetty tuo pelto, päästään kylvämään. Mutta pistetään nää siihen piha-aitaukseen. Ja sitten ne lampaat sitten haetaan sinne sisäaitaukseen. No en tiedä, että kummin päin se olisi parempi. Niin laitetaan nyt tälleen päin, niin on sitten ainakin jonkunlainen niinku tommonen kaava siihen sitten. Ei sinne astikka. Koitetaan. Mahtuuko portista, sitä en tiedä.
sitten meidän pitää näille ruokaakin hankkia ja tosta noin ja noin. Nyt on kärry tyhjä ja meillä on täällä eläimiä. Ensimmäiset eläimet on Teuon tilalla. Mut joo, minä käyn hakemassa lisää elukoita ja nähdään sit kun on kaikki ajettu, niin katsotaan missä ollaan. Ja sitten maksellaan laskut. Mutta joo, minä palaan ihan kohta. No niin, nyt on kaikki eläimet on hankittu tai siirretty ja saatiin aika hyvin ajettu, että tuolla Peterillä oli tommonen Joskinin kärry. Sillä ajettiin kahdella kärryllä eläimiä. Ja nyt meillä on täällä 16 lammasta. Täällä on 2 eri rotua. Täällä on tollasta mustaa ja sitten valkosta. 4 aikuista kumpaakin ja 4 sitten karitsaa. Sitten meillä on täällä pientä ylämaankarjaa. 5 kappaletta. Ja sitten Holsteineja on 5. Missäs 5 on? Siellä 5. 5 siellä. Sitten Holsteinin isompaa karjaa meillä on tässä mitäs meillä täällä oli? Täällä on 10 isoa Holsteinia ja sitten 5 noita 6 kuukauden ikäisiä vai 12 kuukauden. Ihan sama kuitenkin niitä keskimmäisiä. Sitten täällä on sitten taas vuohia. On 20 kappaletta. Täällä on eri-ikäisiä. Täällä on muistaakseni kaikki 3 ikähaarukkaa. Taitaa olla isoimpia ja pienempiä 7. Sitten niitä keskimmäisiä vissiin 6. Ja sitten täällä aitauksessa niin on sitten meidän ylämaankarjan isommat. Että täällä on sitten 10 isoa ja 10 pientä. Mutta meidän pitää nyt näillä rupea ainakin ruokaa laittamaan. Näillä on täällä vähän niittyä ja sun muuta, mutta niillä ei ole vettä eikä sun muuta. Että siitä pitää alkaa laittamaan niitä ja joo. Mut siirretään ensin rahat tolle Peterille. No niin, sinne lähti Peter ja myö otetaan
muutama heinäpaali tosta ja vie noille lampaille ja noille vuohille ruokaa ja juotavaa. Ja sitten käydään hakemassa sieltä kaupalta sitten se tuo rehu. Miksikä sitä sanotaan? No nyt ei kyllä muista enää. Millä nimellä se oli? Koura ja kahvari. Vähän niinku Silage-forkit tai jotkut vastaavat. Mut joo, laitetaan ensin noille lampaille, ne on tuossa. Avataanpas ovet ja niillä on siinä ruokaa. Taitaa olla ruokapuoli sitten täynnä niillä. Muuta kuin luukut kiinni. Omaiset nähnyt. Ja joo. Sitten annetaan tää paali tai yritetään antaa tuonne vuohille. Portti auki. Noin. Ja joo. Mä luulen, että mies saattaa jättää tän nyt tän jakson nyt tähän ja myö nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Mut mie jatkan näitä eläimien ruokkimista ja toivottavasti ensi kerralla kun nähdään, niin sit ollaan saatu myös kylvettyä ja jyrättyä pellot, koska mie meinasin, että nyt marraskuussa ne pitää saada, mutta tässä on sen verran kiire, että mie nyt ala kuvailemaan mitään videoita, kun on vähän hommaa, niin se on parempi vaan niin kun alkaa tekemään eikä niinku kuvaamaan, niin nähdään seuraavan kerran sitten joulukuussa ja katsotaan mikä siitä on tilanne, että onko Teu enää elossa ja enemmänkin kiinnostaa se, että onko nuo eläimet vielä elossa silloin. Mut joo, kiitos kun katoit ja ota kanava tilaukseen ja nähdään taas sitten seuraavassa jaksossa. PlayStation